No moikka. Tultiin juuri Viitasaarelta. Pientä höpöttelyvideoa ja vähän selitystä kaikkeen siihen, että miksi mulla ei nytten ole kauheasti tullut videoita. Maisema on todellakin muuttunut. Mä oon tuvassa. Täällä on tämmönen tosi hieno tupa. Joo, ja nyt sitten selitystä siihen, että miksi mulla ei ole tullut videota. Eli kuten saatatte nyt tietää, että olemme muuttaneet Sotkamoon tänne Kainuun alueelle. Ja on ollut justiin tätä muuttohässäkkää ja sitten, no tietysti koulu on vienyt aikaa. Mä oon keskittynyt siihen nyt aika paljon. Ja koulussa se on yksi juttu, että mulle tulee joka päivä huono olo ja kauhea väsymys. Niin mä en jaksa yksinkertaisesti niinku tehdä videoita. Mä yleensä vaan menen nukkuu heti niinku koulun jälkeen. Että niin, koska mulle tulee se huono olo sen koulun ilman takia. Siellä saattaa olla jonkin verran kosteutta ja jossakin siivessä hometta, joten kiva. Mä oon tässä vähän miettinyt kaikenlaisia videoita. Ja tää valaistus on aika huono nytten, koska täällä tuvassa on tämmösiä aika oranssihtavia. Ja mulle kuuluu hyvää ja kaikkea tämmöstä. Olen saanut uusia kavereita uudesta koulusta ja onhan tää aika iso muutos, kun muutettiin aika kauaksi, mutta takas omaan niin kuin syntymäpaikkoon ja näin. Et on tänne kivaa muuttaa, kun on kaikki kummit ja serkut täällä. Ei mulla oo kai kummosempaa, videoita taas alkaa tulee. Ja mulle saa laittaa kommenttia ja videoehdotuksia ja jos kaipaa jotain justiin valostusta tai jotain muuttaa tai jotain mun videolla, niin laita se tohon kommenttiin, koska mä haluan tietää. Ihan sama, onko jotain huonompaa kommenttia, koska niitäkin tarvii välillä, että pääsee eteenpäin. Ja jos pidit tästä videosta, laita tykkäystä ja saa jakaa kavereille. Ei kai muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Kiitos paljon, kun katsoit. Moi moi!